Hei ja tervetuloa, on vuosi 2024 ja on aika tehdä päivitystä Blender-tutoriaaleihin. Eli Blenderistä on julkaistu versio 4.0.1 ja moni asia on muuttunut siitä kun viimeksi tein tämän tutoriaalin, se oli versio 2.8 ja tämä käyttöliittymä oli silloin muuttunut olennaisesti ja nyt se on muuttunut taas melko olennaisesti. Eli aletaan käymään läpi. Tässä ensimmäisenä nähdään tämä niin sanottu splash screen, aina tämä versio, mikä versio meillä nyt on käytössä, 4.0.1 tässä tapauksessa, tämä uusin versio tammikuussa 2024, niin täällä on aina tämä splash screenin kuva, kertoo sen version. Sitten täällä on joitakin valikoita, mitä voi painaa. Jos käynnistää Blenderin ensimmäistä kertaa, niin nämä valikot on hieman eri. Siellä on valittavissa muun muassa, jos on käyttänyt 3ds Maxia tai Maiaa, niin pikanäppäinkomennot niille ohjelmille voi säätää täällä. Nyt meidän ei tarvitse käydä tätä sen enempää läpi. Tästä splash screenistä pääsee eroon klikkaamalla jotain kohtaa täällä Blenderin käyttöliittymässä, mikä näkyy täällä taustalla. Eli klikataan tosta. Ja hallitsevana elementtinä meillä tosiaan näkyy tässä aina tämä 3D-tila, niin sanottu viewport. Se näkyy aina aluksi tässä. Ja käydään vähän läpi noita valikoita. Eli täällä on tämä Blender-logo täällä vasemmassa ylänurkassa. Täältä saa tuon splash screenin näkyviin esimerkiksi. Sitten täällä on file-menu, mikä on tietenkin tuttu ja tärkeä. Täältä voi aloittaa uuden tiedoston tai avata jonkun vanhan tiedoston. Sitten viimeaikaisia tiedostoja voi selata tästä. Sitten on tämä Recover-osio, missä voi mennä tänne Autosave-kohtaan ja täältä löytyy automaattitallennuksia, mitä Blender on tehnyt meille. Eli Blender aina automaattisesti tallentelee sitä tiedostoa, mitä käsitellään ja jos Blender kaatuu, niin kuin saattaa joskus käydä, niin täältä valikosta voi löytää sen kadonneen version. Kun kiinnittää huomiota näihin kellonaikoihin, tässä nyt esimerkiksi Blender on tehnyt automaattitallennuksen tästä tiedostosta, mitä mä en ole itse vielä tallentanut. Eli täällä on automaattitallennus tehty jo siitä. Se siis löytyy täältä File ja Recover ja Autosave. Sitten voi tallentaa. Sitten tässä Blender 4-versiossa tämä Save Incremental on tullut. Eli voidaan tehdä niin kuin versioita, voidaan tallennella versioita, mihin tulee aina perään joku numero sille tiedostolle. Voidaan paremmin hallita sitä, että missä tiedostossa nyt oli mitäkin muutoksia. Sitten on Save As, jos halutaan nimetä uudestaan tiedosto. Jos siinä versiossa tapahtuu vaikka joku olennainen muutos, niin voidaan nimetä se kokonaan uudestaan. Tai sitten vaihtaa sen oletushakemistoon, sitä tiedostoa, mitä me työstetään. Ja siihen liittyen tässä on tämä Save Copy. Eli jos teillä on vaikka muistitikku ja haluatte tallentaa sinne tiedoston, niin voitte tallentaa kopion täältä suoraan. Ei tarvitse mennä tämän Save As kautta ja tallentaa sitä oletushakemistoa samalla sinne tikulle väliaikaisesti, vaan voi mennä Save Copy. Se ei sotke mitään. Sitten täällä on Link ja Append. Näillä voidaan tuoda muista Blender-tiedostoista ominaisuuksia ja objekteja ja materiaaleja, monenlaisia juttuja. Linkillä ja Appendilla on se ero, että Append tekee kokonaisen kopion aina siitä, mitä tuodaan. Käytän sitä enimmäkseen, koska tämä link on sitten sellainen, että se mikä on tuotu linkillä jostain toisesta Blend-tiedostosta ja te muokkaatte sitä tässä tiedostossa, niin silloin se linkattu objekti myös siellä omassa tiedostossaan muuttuu. Eli tämä append on siinä mielessä kätevämpi, jos ei halua muuttaa mitään siellä
tiedostossa, mitä käyttää. Sitten import. Täällä on erilaisia tiedostomuotoja, yleisimpiä 3D-grafiikkaan liittyviä tiedostomuotoja, mitä voi tuoda Blenderiin ja viedä myös exportista. Sitten external data. Täältä voidaan pakata, jos on ulkoisia tiedostoja, niin kuin kuvatiedostoja, mitä käytätte tekstuureina, niin ne voidaan pakata tähän blend-tiedostoon, että tavallaan kulkee siinä mukana. Täältä voi laittaa automatically back resources, jos te tuotte tänne uusia tiedostoja, niin ne pakkaantuu automaattisesti siihen blend-tiedostoon aina tallennuksen yhteydessä. Sitten defaults, jos haluatte muuttaa Blenderin ulkoasua, tämä on tosi joustava tämä Blenderin ulkoasu ja sitä voi muokata paljon, niin täältä voi tallentaa aloitustiedoston, jos tekee vaikka jotain toistuvaa tietynlaista hommaa Blenderillä ja haluaa, että se tiedosto on aina samanlainen, mutta ei kuitenkaan vakio Blender-näkymä. Niin täältä voi tallentaa aloitustiedoston ja täällä on Blenderin lopetusnappi myös. Sitten on edit-menu, missä on undo, redo normaalisti. Undo history voi toistaa edellisen tekemänsä jutun. Sitten menu search, tämä on tärkeä. Täällä voi etsiä komentoja, jos muistaa suunnilleen jonkun nimen siitä komennosta, mutta ei muista mistä valikosta sen löysi. Niin tällä menu searchilla voi etsiä komentoja. Sitten voi nimetä uudestaan valitun objektin tai nimetä useamman objektin. Ja Preferences-valikossa, tällainen ikkuna. Eli täällä voidaan tehdä säätöjä Blenderiin. Esimerkiksi täällä Interface-välilehdessä Resolution Scale voidaan muuttaa tämän käyttöliittymän kokoa. Jos näyttö on sellainen, että ei kovin selkeästi näe, jos on kauhean suuri näyttö, niin voi kasvattaa tätä Resolution Scalea. Ja oikeastaan täällä preferensseissä ei ole paljon säädettävää. Tämä add-ons-valikko on sellainen, missä tosiaan asuu noin Blenderin plugarit, pluginit ja lisäosat. Täältä voi myös asentaa ulkoisia lisäosia tuosta install-painikkeesta. Mutta etsitään täältä sellainen kuin images as planes. Mä tykkään käyttää tätä lisäosaa import images as planes, eli voidaan tuoda lättäninä 3D-objekteina kuvat Blenderiin. Se on älyttömän kätevää joissain tapauksissa. Eli tuosta täpästä, kun se on aktiivisena, niin se lisäosa on otettu käyttöön. Sitten input, jos käytätte kynätablettia, niin tästä Emulate 3-button mouse tarkoittaa sitä, että hiiren keskipainikkeen toiminnot on nyt mäpätty siten, että kun painatte alttia pohjassa ja sitten viette sen kynän tablettiin kiinni, niin se vastaa hiiren keskipainiketta. Ja sitten seuraava tärkeä juttu on täällä Keymap-osiossa. Kirjoitetaan tänne hakukenttään Navigation. Täällä on tämmöinen kuin View Navigation Walk kautta Fly, eli pikanäppäin tämmöiselle toiminnolle, mikä liittyy kameran kääntelyyn. Tämä kannattaa asettaa tähän Shift F pikanäppäin yhdistelmään. Tuosta klikkaamalla voi vaihtaa sen pikanäppäimen, eli mä voin painaa nyt Shiftin pohjaan ja sitten F niin kuin Faro. Silloin toi pikanäppäin yhdistelmä on tallennettu tohon. Sitten System, jos täällä on ulkoinen näytönohjaaja, niin täältä Systemistä voi ottaa sen käyttöön, joko CUDA tai Optics. RTX NVIDIA-kortit tukee tätä Opticsia, mikä on vielä nopeampi kuin CUDA. Mutta jos on NVIDIA-näytönohjaaja, niin CUDAa voi käyttää. Sitten AMD-näytönohjaimille, en tiedä oliko nyt vielä mitään tukea täällä, mutta NVIDIalle ainakin. Sitten Undo Steps, täällä on vakiona 32, sen voi nostaa aina tonne 256, eli se tarkoittaa sitä, että meillä on nyt 256 Ctrl-Z painallusta aina käytettävissä
siitä kohdasta, kun halutaan peruuttaa jotain, mitä ollaan tehty. Sitten Save ja Load kohdassa meillä on toi automaattitallennuksen ajastin. Eli täältä voidaan autosavelle säätää kuinka kauan aina kestää, että tehdään automaattinen tallennus taustalla. Onko se 60 minuuttia vai 1 minuutti. Vakiona se on 2 minuuttia. Se on toiminut oikein hyvin itselleni. Tietenkin jos tekee jotain tosi intensiivistä nopeasti, niin kannattaa ehkä laittaa toi minuuttiin. Se taitaa olla pienin arvo, mihin sen saa. Joo. Autosave, sen saa myös tuosta pois. Ja kaikki nämä numerokentät Blenderissa on sellaisia, että näihin voi myös kirjoittaa. Näissä on sivuilla nuolet, mistä voi muokata noita arvoja, mutta näihin voi myös kirjoittaa numeroita. Ja näihin voi kirjoittaa laskutoimituksia, eli mä voin kirjoittaa tähän vaikka 2+2. Silloin se laskee automaattisesti mulle, että 4 minuuttia. Mä laitan siihen kuitenkin 2. Ja sitten voidaan täältä hampurilaismenusta vielä varmuuden vuoksi painaa Save Preferences, ja nyt nämä meidän asetukset on tallennettu. Ja sitten täällä meillä on render-valikko, eli täältä voidaan renderöidä kuva. Jos painetaan Render Image, se renderöi kuvan tänne uuteen ikkunaan. Ja hiiren rullalla voit zoomata tästä lähemmäs ja loitommas. Ja sitten kun painaa hiiren rullan pohjaan, niin voi panoroida tätä kuvaa näin. Hiiren rulla eli keskipainike, kun painatte sen näppäimen pohjaan. Eli en puhu rullaamisesta, vaan ihan näppäimen painalluksesta. Sitten tämän renderöidyn kuvan, tämän siis 3D-tilassa kamera näkee, ja katsotaan myöhemmin mitä se tarkoittaa. Eli se näkee nyt valaistun kuution siellä. Jos halutaan tallentaa tämä kuva, niin mennään tänne Image-valikkoon ja täällä Save as tai Save Copy. Voidaan tallentaa niistä. Ja sitten täällä oikeassa ylänurkassa on myös nämä slotit, eli voidaan vaihtaa slottia. Jos halutaan renderöidä toiseen slottiin, niin tänne voidaan ottaa versioita renderöinneistä tänne slotteihin. Tästä ikkunasta pääsee pois panemalla Escapeä, ja sitten tästä eteenpäin täällä on Render Animation myös, mutta ei tarvita sitä nyt. Eli keskitytään vain kuvien renderöintiin toistaiseksi. Render Animation on hieman toisenlainen systeemi. Siinä meidän pitää asettaa polku, minne se animaatio, kuvajono tai videotiedosto tehdään. Sitten täällä Window-valikko. Täältä voidaan avata uusi ikkuna, jos teillä on esimerkiksi useampi näyttö käytössä, niin voitte lisätä täältä niitä. Ja täältä voi ottaa screenshotteja myös. Sitten tässä on tämä Help, mistä löytyy manuaalit ja muita tukilinkkejä. Siitä oikealle päin on läjä tällaisia välilehtiä, eli nämä on niin sanottuja workspaceja, ja vakiona ollaan aina ensimmäisenä tässä Layout Workspaceissa, mikä on siis tämä Viewport-näkymä tässä hallitsevana. Ja nämä workspaceit oikeastaan muuttaa koko tätä UI:tä, tätä näkymää. Jos me mennään tuohon modeling-näkymään, niin tämä muuttuu. Huomaatte, että tämä muuttuu jonkin verran. Ja pysytään tällä layout-näkymässä. Täällä 3D-tilassa liikkuminenhan tapahtuu painamalla hiiren keskipainiketta, eli rullaa pohjassa ja liikuttamalla hiirtä. Voidaan kääntyillä näin. Ja voidaan rullata hiiren rullalla, zoomailla näin. Sitten jos halutaan panoroida, voidaan painaa Shifti pohjaan, Shift-näppäin pohjaan näppäimistöstä ja hiiren keskipainike pohjaan ja liikkua näin. Eli tällä tavalla yhdistelemällä näitä voidaan liikkua hyvinkin tarkasti lähelle jotain objektia. Aina me pyöritään jonkun keskipisteen ympärille ja alussa se on tuo keskikohta tuolla koordinaatistossa
mutta sitten jos me panoroidaan itsemme ulos siitä, niin se keskikohta muuttuu. Ja tästä 3D-tilasta lisää myöhemmin. Täällä on mallinnus workspace, missä voidaan käsitellä näitä verteksipisteitä, eli verteksipisteet on näitä pisteitä, mitkä muodostaa 3D-mallin. Sitten täällä on sculpting, digitaalinen kuvanveisto, sitten UV-editing. Kaikilla 3D-malleilla on UV-kartat, mitkä kertoo, miten kaksulotteinen kuva pitäisi asettaa 3D-mallin päälle. Sitten on Texture Paint, jos halutaan maalata tekstuureja, kaksulotteisia kuvia, siis 3D-mallien päälle. Sitten on tämä Shading, missä voidaan säätää materiaaleja. Eli materiaalit on Blenderissa tämmöisiä pieniä ohjelmia, mitä voidaan koota 3D-kappaleen pinnan heijastamista varten. Eli miten se pinta reagoi valoon käytännössä on se, mitä materiaali tarkoittaa. Sitten täällä on Animation Workspace, Rendering Workspace, mikä me nähtiin. Se aukeaa siihen erilliseen ikkunaan myös, kun painetaan Render. Sitten kompositointi, Geometry Nodes ja skriptaus. Eli täällä on tämmöisiä käyttöliittymiä valmiiksi asetettu erilaisiin työn kulkuihin. Tämä layout on kuitenkin se vakio ja täällä me voidaan tehdä kaikki 3D-jutut periaatteessa, mitä 3D-malleille halutaankaan tehdä. Sitten täällä oikeassa reunassa on Outliner, missä näkyy lista kaikista 3D-objekteista, mitä meillä tässä skenessä on. Puhutaan skenestä, missä 3D-objektit asuu. Outlinerin alapuolella on Properties-paneeli, missä on paljon erilaisia säätöjä. Täällä on esimerkiksi, jos mennään tähän järkkärikameran kuvakkeeseen, täällä on Render Engine. Blenderissä on 2 renderöintimoottoria, eli algoritmia, mitkä kertoo valoille ja pinnoille, miten niiden pitää toimia keskenään. Niin täällä on 2 renderöintimoottoria, tai oikeastaan 3. Workbench on tällainen, millä voidaan tehdä niin kuin testikuvia tavallaan 3D-malleista, sellaisia raakavedoksia. Ja sitten on EV ja Cycles. Cycles on näistä se kehittynein, mikä laskee ihan periaatteessa fysiikan lakien mukaan valonsäteitä, miten ne liikkuu, ja EV vähän oikoo sitten siitä. EV toimii eri tavalla ja on paljon nopeampi kuin Cycles renderöinnissä. Sitten täällä on Output Properties, eli täällä voidaan säätää sen ulos tulevan kuvan pikselikoko. Se, mikä me täältä Render Image-valikosta saadaan ulos, niin sen kuvan koko voidaan säätää täällä. Samoin jos tehdään animaatioita, niin voidaan säätää freimien määrät täällä. Täällä alareunassa on aikajana. Eli jos mä vedän tuota paneelia, tämä käyttöliittymä siis koostuu tällaisista paneeleista, mitkä on suhteessa toisiinsa. Niin täällä alhaalla on tällainen paneeli piilossa, missä on aikajana. Ja siinä on 250 freimiä meille käytettävissä animaatiota varten. Joo, se nopeasti tästä käyttöliittymästä. Mennään seuraavaksi tuohon 3D-näkymään, mistä se koostuu ja tarkemmin siitä, mitä siellä voi tehdä.